Yhä useampi etsii joustavia vaihtoehtoja auton omistamiselle. Omako tarjoaa modernin ratkaisun tähän haasteeseen. Auton omistaminen ei ole ainoa tapa liikkua. Tänään tutustumme Omakoon, joka tarjoaa yhteiskäyttöautopalveluita. Moikka! Moi! Kiva nähdä. Moi myös. Kertoisitko, mikä Omako on ja mistä teidän toiminnassa on kyse? Omako tarjoaa fiksumpia liikkumisen palveluja ja ennen kaikkea autoilun palveluja, eli suomeksi yhteiskäyttöautopalveluja. Kenelle Omako on hyvä vaihtoehto? Kaikille, joilla on pieniäkään autolla liikkumisen tarpeita. Myös heille, jotka haluaa luopua omasta autostaan tai toisen auton hankinnasta. Mitä palveluita te tarjoatte? Pyritään tarjoamaan fiksumman autoilun palveluita kunnille ja kaupungeille, taloyhtiöille, yrityksille ja sitten ihan kaikille kansalaisille. Pitäisikö meidän lähteä testaamaan tätä Omako-autoa? Lähdetään ihmeessä. Mistä idea teidän toimintaan lähti? Isot megatrendit, kaupungistuminen, digitalisaatio, ekologisuuden vaatimukset ja muut, niin siihen vastaamaan yhteiskäyttöauto on kyllä omiaan. Tärkeä ajatus ehkä se, että autoilu voi hoitaa muullakin tavalla kuin ostamalla oma auto ja sitä pääosin seisottamalla. Kuinka laaja toiminta-alue teillä on Suomessa ja paljonko näitä autoja on tarjolla? Omako autoja löytyy tällä hetkellä Hangosta Savukoskelle, eli käytännössä koko Suomen laajuinen on toiminta-alue. Määrä on tällä hetkellä noin 400 jakautuen, puolet alueautossa ja puolet sitten taloyhtiössä, kunnissa, kaupungeissa ja yrityksissä. Millaisia autoja teidän palvelusta löytyy? Alueautossa tällä hetkellä valtaosa autoista on hybridi Toyotia ja sitten on joitakuita polttomoottoriautoja. Ja taloyhtiöpuolella sieltä löytyy sähköautoja pääosin, Teslaa, Volkkarin ID3 ja 4, Nissan Leafia ja sitten pienempiä myös. Miten käyttöprosessi sujuu kuluttajan näkökulmasta? Kuluttaja lataa sovelluksen, rekisteröityy, syöttää ajokortin, siinä tarkistetaan ajo-oikeus ja henkilötiedot, että täsmää. Ja sitten valitsee mobiilisovelluksesta auton varauksen. Voi tehdä jopa puolen vuoden päähän, eli sinne varaus ja autolle mennään puhelimen kanssa ja ovet avautuu sovelluksesta nappia painamalla. Ja veloitus tapahtuu sitten vuokraustapahtuman jälkeen, eli kaikki hoituu sovelluksen kautta. Miten toi käyttöprosessi toimii sitten taas taloyhtiön näkökulmasta? Taloyhtiöasukas lataa samalla tavalla sovelluksen ja rekisteröityessään syöttää lisäksi taloyhtiölle annetun liittymiskoodin ja pääsee sitä myötä hallinnoimaan sitä taloyhtiön omaa autoa. Miten Omakon hinnoittelu toimii asiakkaalle ja mitä tämä hinta pitää sisällään? Meillä löytyy alueauto puolelta 3 eri tuotetta. Kuukausimaksuton malli niille, jotka vähän tarvitsee autoa silloin tällöin. Siinä tuntihinta on sitten hieman korkeampi. Sitten meillä on 2 kuukausimaksullista mallia, joissa tuntihinta on sitten pienempi. Lisäksi meillä on vuorokausihinta, jolla saat sitten kiinteällä hinnalla aina vuorokaudeksi kerrallaan. Meidän hintoihin kuuluu kaikki. Eli yksinkertaistetusti asiakas maksaa käytöstä tuntihintaa ja kilometrihintaa. Meidän vastuulle jää polttoaineen maksaminen, vakuutukset, huollot ja kaikki autoon liittyvä huolenpito. Mitä jos autolle sattuu jotain matkan aikana? Meillä on 24/7 asiakaspalvelu, joka on sitä varten. Tilataan sitten tarvittava apu paikalle, mikäli matka keskeytyy tai joku ongelma tulee. Aspaan soitto. Mikä on ollut kuluttajien palaute Omakon käytöstä? Kyllähän Omakon käyttäjät on parhaita ja he on tajunnut tämän autoilun, että sen voi hoitaa fiksumminkin. Ja kolmas osa meidän käyttäjistä sanoo luopuneensa omasta autosta tai sen hankinnasta Omakon myötä. Että siitä lukemasta voidaan kyllä olla ylpeitä. Nyt ollaan saavuttu Omakon taloyhtiöauton luokse täällä Helsingissä ja siinä se komeilee. Millaisia etuja tämä tarjoaa taloyhtiölle? Se lisää taloyhtiön houkuttelevuutta. Käyttäjäkyselyn mukaan jopa 80% käyttäjistä sanoo, että
yhteiskäyttöauton käyttömahdollisuudella on merkitystä asuinpaikan valintaan. Ja tietenkin asukkaalle mahtava palvelu mahdollistaa omasta autosta luopumisen, toisen auton hankinnasta luopumisen ja merkittävät kulusäästöt ja ennen kaikkea huoleton. Mitä sä haluaisit sanoa henkilölle, joka pohtii omakon käyttöä? Mä suosittelisin tekemään sen ikävän laskelman, eli laskemaan paljon se oman auton omistaminen maksaa per käyttökerta ja sen jälkeen tutustumaan sitten omakon tuotteeseen. Hei kiitos, olipa mielenkiintoista. Kiitos. Lisää aiheesta voit lukea osoitteessa teknavi.fi.